Ei saisi missään nimessä ruveta korjaamaan ehjää. Pakopiippun ei saisi ikinä tunkea kuivana mitään. Kai tämmöisellä lämpimällä ilmalla uskaltaa vähän kantatakin. Täytyy ottaa kypärä hetkeksi pois päästä. Kuulosti ihan ampparilta. Morjes. Tervetuloa uuden videopariin. Tänään olisi tarkoitus vähän puuhastella lisää Vespan kanssa. Just sen takia sitten olen laittanut valkoisen paidan päälle, kun tehdään vähän remontin korjuuta. Tämän verran mä oon nyt sieltä vaihtanut uusia osia jo, että on kymmenkunta laakeria. Löytyy tuommoista neulalaakeria ja perinteisiä pullolaakereita, Stefoja. Eli vaihdoin tuohon variaattoripuolelle ja perää ja kytkimää. Vaihdoin niin kuin kaikki laakerit. Siellä oli muutama huono laakeri, oli kyllä. Sitten, mä en tiedä mikä tämän osan nimi oikein on. Joku skootterispesialisti varmaan osaisi sanoa, mutta tähän tulee ne variaattorirullat. Tulee niin kuin sinne kaikista takinmaiseksi. Hetkinen, en enää muista, mutta tämä vaihdoin kanssa uuteen. Tässä oli nämä poorit oli semmoiset, että tässähän ei alun perinkään ole ihan oikein kunnollisia pooreja uudessakaan osassa, mutta nämä poorit oli jotenkin saanut sen verran selkäänsä, että se ei mennyt kunnolla siinä akselilla liikkunut, siinä alkupäässä nimenomaan. Siellä peräpäässä, missä se ilmeisesti pitäisi sitten liikkuakin, niin siellä se kyllä liikkuu, mutta tämä oli hankala ottaa pois noiden pooreen huonouden takia. Mutta nyt kun mä laitoin uuden tämmöisen, niin se meni ihan nätisti sinne paikalleen. Se totta kai perän tiivisteet meni uusiksi. Vielä on vähän kaikennäköistä pientä puuhastelua ennen kuin tämä on niinku ihan mintissä. Mutta yksi pahvilaatikollinen osio on vaihdettu jo ja tuossa tarkoitus vähän no katsotaan mitä keritään tänään. Tämä on tämmöinen sopiva aikaväli, että kerkiää vähän tätä puuhastelemaan tämän kanssa. Niin katsotaan mitä keritään tekemään tänään. Niin. Mutta yksi juttu niin katsotaan nyt heti, että vuotaako tuo imukurkku. Siinä ekalla videolla mä sitä mainittiinkin sitä imukurkusta, että en tiedä onko se huono vai not. Siinä oli vähän murteenta, mutta tsekataan ensin, että vuotaako se. Ja niille, kelle ei ole vespattu, niin tää on hauska, kun tosta aukeaa toi, mikä toi on, hanska, lokero ja sitten on oma nappinsa tähän penkin avaukseen. Ja nyt täällä on tää välipohjakin. Eli katsotaan, nähdäänkö me tonne millain. Mulla tarvitsisi olla ottalampu, mä en näe yhtään mitään täällä. No anyway, tuo näkyy niin kuin tossa kohtaa suurin piirtein näkyy, että on sellaista pientä murtumaa. Siitä nyt ei ole varmaa tietoa, että vuotaako se. Kato, tässä on Evosporteri, kaasari. Tuning. Saman sukunen kaasari kuin Evosportereissa. Niin. Eli koitetaan semmoisella taktiikalla, että laitetaan hyrrä käymään ja sitten suihkutellaan vähän bräkleeniä tonne imukaulaan, niin täällä on tää ilmanputsari kuitenkin täällä, että se ei ota tuolta konehuoneesta ilmaa. Niin periaatteessa se pitäisi sitten tyhjäkäyntiin vaikuttaa, jos se vuotaa se imukaula. Tää ei ole vaan tämmönen periaatteessa turha toiminto tässä kohtaa, kun joka tapauksessa mä vaihdan ton imukaula. Mutta semmoiselle, ketä ei ole vielä hoksannut tätä, niin tällä ei pysty vähän tsekkaamaan sitä, että vuotaako vain not. Puhilla on bräkleeniä. Semmoinen tietenkin, että jos toi kone on kauhean kuuma, niin sitten on tietenkin omat riskinsä, että se ei tarvitse kuin ihan pienen kipinen, niin syttyy kyllä palaan tuo kuumassa moottorissa, mutta mä en nyt kokeile kylmällä moottorilla. Ja parempi olisi tietenkin toi tyhjäkäynti toimii tietenkin lämpimällä moottorilla paremmin, että se pysyy vakaana se tyhjäkäynti, mutta kokeillaan nyt tällä ei, että vaikka moottori onkin kylmä, niin mukavampi testata tällä, kun ei ole lämmin moottori ja sitten päästään saman tien purkaan tota. Ja sehän lähti ykkösellä käyntiin. Joo, kokeillaan nyt sitten. Kyllä tuon testin perusteella jo voisi väittää, että ei siellä kyllä vuotoa tuo imukaulalla ole. Sen puolesta tää on vähän tämmöistä varmuuden maksimointia. Tässä oikein lukee Canon Spare Parts.
Piakkiot ja Apriliat ja Vespat ja Derpit ja mitä kaikkea näitä italialaisia herkkumerkkejä onkaan. Kyllä tää näyttää ihan legitiltä tohon. On 2 tommoista letkuja lähtöäkin tässä, että en tiedä, onko tää nyt ihan samannäköinen. Tossakin on tommonen toppari samanlainen. Erilaiset paistosaumat tossa kyllä näkyy, että tossa on niinku paistosauma tuossa keskellä näkyvissä ihan selkeästi tässä imukaulassa. Nyt en tiedä, olisiko tämä joku paranneltu malli, mutta mun käsittääkseni näistä menee ja monesta muustakin vehkeestä näitä imukauloja. Että se on tietenkin hyvä vaihtaa ehjään, että turhaan noita imuvuotoja sietää, että tiedä vaikka leipoo kone kiinni, kun saa liikaa ilmaa. Tästä joutuu purkaan edestä. Tässä nyt pitäisi olla kauheasti ihmeellistä purettavaa. Letkut veksi ja ei tarvita muuta kuin nämä letkut ottaa pois tieltä. Tää saa jäädä tähän. Toivotaan näin. Ajattelin, että se tällä ei käy helpommin. Tule. Nämähän olisi kivat, nämä klipsut sitten, että nämä voisi tiputtaa sitten vaikka tonne imuaukosta sisään. Toi pois tieltä. Tää ei muuten lähdekään tosta ihan sillä lailla. Nämä lähti. Niin olisi kiinni. Sitten alttapää ruuvari ja 8 millinen. Niillä selvitään aika pitkälle tästä sousta. Tässä kyllä pitäisi muistaa tämmöinen ikiaikainen viisaus, että ei saisi missään nimessä ruveta korjaamaan ehjää. Se on niin kuin ihan ensimmäinen muistisääntö, että yleensä siinä jos koittaa ehjää korjata, niin ei se paremmaksi siitä muutu. Mutta nyt en tiedä, tuli varmaan vähän sillai turhan innokkaasti tilattua noita varausia tähän, että oli liikaa intoa. Toisaalta sitten taas, kun se on oikeasti murtuneen näköinen toi imukaula, niin voi olla, että se on vartin päästä on sitten jo murtunut. Eli tuolta on jo toi 1 ruuvi otettu veksi. Täällä ei ole ihan hirveästi aikaisempia seppiä käynyt, että monta kertaa kun tämmöisien kanssa tanistaa, niin siinä on tosi monta seppää käynyt jo valmiiksi, niin kaikki ruuvit ja kaikki on muljutettu ja vähemmän mukavia ottaa auki. Oho. Siinä on joku vetänyt oikein kiinni. Tuolla oli muuten, tuossa kun mä vaihdoin tonne vaihdoin noi perälaakerit ja variaattorilaakerit kaikki vaihdoin, niin siellä oli joku tehnyt oikein semmoisen urote on kyllä vetänyt takapyörän mutterin sillä lailla, takapyörä akselin kiinni sillä lailla, että joutuu oikein hakemaan pitkää jatkovarttaa, että onnistuu. Taas onnistuuko tää? Lähteekö? Nyt rupesi bensa haisee. Miksi? Onko siellä joku bensaletku pikkasen? Pitääkö toi ottaa tosta pois sieltä, että menneekö rikki? Toinen juttu, mitä täytyy aina muistaa olla, niin pitää käsineet kädessä. Pitää käsineitä kädessä, niin ei tulisi haavoja niin paljon. Joo. Mutta kyllä siinä halkeama on tossa. Mutta ei ole läpi saakka, tää on niin paksua kumppaa, että tuollakin on halkeama. Tää on tohon vähän.
Kyllä, nyt se on hyvä. Millainen tää tiivistys oikein kuvittelee olevansa? No, tää on kovaa toi. Kai sehän... Tossa on tommonen kummin reuna. Pistetään palikka paikallensa. Olisiko tää tarvinnut jotain lubrikanttia tänne? Siinä ei kyllä. En näe minä eikä ketään muuka, mihin tää menee. Sinne se menee. Menee niinku johonkin vanhaan menis. Ja puh. Ei. Pistetäänkö tonne vähän jotain lubrikanttia? Pistin ihan tipan moottoriöljyä sinne. Joku voisi nyt sanoa sitten, että nyt se varmasti murtuuko. Eihän toi kumi tietenkään kestä tota. Oi voi, nyt se meni ihan eri lailla. Ei toi kumi tietenkään kestä moottoriöljyä. Ai ettiin, että. Se on hienoa, kun homma luonaa. Tää voisi varmaan ruveta työksensä tekemään, kun näin hienosti hoituu. Tääkin homma. No, kyllä vielä naurattaa. Mutta kyllä se tästä hymy hyytyy. No toi ei ainakaan lähde jenkalle. Lähteekö toi? Joo, se lähti. Kyllä sen kolmannenkin sinne pitäisi lähteä. Vähän vinossa tonne. Ottalamppu olisi ollut taas hyvä, kun näkis vähän mitä tekisi. Vai onko se niin tarkkaa tämmöisessä moottoripyörien kanssa touhutessa? Vai onko tää mikään oikein prätkä sitten? Ja ruuvari on tuolla noin takalokarin päällä ja arvaa unohtuuko toi tonkaimet sinne. Toisilla, että soi. Mikä ääni toi oli? Menikö siitä? Ei mennyt. Se pysyy siinä. Sitten vielä kirrataan noin. Ähkäisymomentti. Oikein hirveästi kiristää, mutta kun sen verran pysyy. On se. Se on. Kummille letku siihen ja missä se toinen on tuolla. Sipi. Onko tässä mahdollista tämmönen, että ei mitään rikottu? Tää oli Great Success tää imukaulahomma. Ei voi muuta kuin onnitella itseänsä ja taputella itseänsä selkää. Tietää kukaan mikä tää on. Eli tää on pakoputken toi tiivistä. Ihan selkeästi kuulee, että tuossa pakoputki vuotaa. Mulla oli tietenkin toi pakoputki irti tossa, kun mä nappasin siitä auki se perä- ja takapyörän ja variaattorin, niin pakoputki oli tietenkin tiellä. Niin tuossa taitaa olla, Vespoissa taitaa olla suurin piirtein kaikissa huolloissa pakoputki tiellä, niin nämä on semmosia, mitä noihin menee. Jotain grafittiahan nämä on. Ja näissä on sitten semmonen pro-tip, tietenkin riippuu, että saanko mä tätä sinne sopimaan. Mutta 3,5 euroa alilta AliExpressistä. Voi olla, että jossain Temultakin saa, mutta en ole ikinä tilannut mitään Temulta, niin en ajatellut vieläkään tilata. Mutta näiden hintahaitari on tosi iso, että se alkuperäinen tämmöinen tiiviste taisi maksaa monta kymppiä. Katsotaan saadaanko toi sinne vaihdettua, niin loppuu se supsutus sitten. Se supsuttaa vähän sillä lailla, varsinkin moottorijarrutuksen, jos nyt variaattorissa kauheasti moottorijarrua on, niin kuuluu kyllä semmoinen supsutus sieltä. Eli tää tulee alkukäyrän ja vaimentimen väliin toi tiivistä. Tuolla näkyy toi. Se on ihan toinen puserusliiti. Ei sen kummosempi. Eli pakoputki veksi. Olikohan se 3 vai 2 kuusiokololla. Se veksi ja sitten toi tuolta, niin saadaan se käteen, niin päästään vähän edes sovittaan sitä, että onko toi grafiittiholkki sopivan kokoinen. Jep. Ha! Väärän kokoinen. Kuusiokolo heti alkuun. Mites toi oli mahdollista? 6 se piti olla. Olinko jättänyt liian löysää? Sitten hei, jos jollain hyvää vinkkiä tuohon noin
hyvä kuumakesto maaliin. Hyvä kuumakesto musta. Semmonen, mikä pysyy pakoputkessakin. Niin mä voisin tämän pakoputken kyllä fiksata. Mut on noin vähän noin. Markkamarketeen noin Mastoni kuumakestospreit vähän semmosia, että en tiedä. En mä oikein missään menestyksekkäästi niitä käyttänyt. Olisiko se 19? Hei. Kyllä huomaa, että ei ole mitään muuta kuin itteensä pidellyt. Tekeminen on vähän semmoista taas. On se auki. Sitten vaan pakopiippu kätteen. Jos mulla olisi oikeasti se hankin kiire, niin mä käyttäisin kyllä pulttipyssyä. Mutta ei kai tässä semmonen kiire saa olla. Olisin mä tietenkin voinut samalla valutella öljykin tästä, kun aloin puuhastelemaan, mutta ton saa kyllä, tuo öljypropun saa kyllä auki. Eikä öljyt vaihdettua kyllä toi pakoputken irrottamattakin. Katsotaan, näkyykö. Ei siellä ole kyllä mitään sitä grafititiivisteestä. Se on kyllä ihan moro. Se on kyllä täysin moro. Mutta tehdään semmonen testi. Heti alkuun, että kokeillaan holkkia. Kokeillaan tätä holkkia tohon. Onko meillä mahkuja saada tätä? Onnistuu. On se aika hyvä. En tiedä, oliko vähän niin kuin väliä tää holkki, mutta väliä on tietenkin aina nopea. Siinä mielessä se on hyvä. Täällä ei ole kyllä mun mielestä edes ollut toi holkki kunnolla paikallaansa, kun se on tuolta. Katsotaan, saaks mäkäsen sitä sen paremmin paikalleen. Ottaisiko oikein sillä lailla, että ottaisi tämän pois vähäksi aikaa ja kokeilisi tällä. Tämmöistä taktiikkaa. Eipä se ole kyllä paljon mitään vanhaa otettavaa pois, että mutta en viittisi sitä tonne pakoputkeen laittaa, kun en tiedä kuin tukkonen tämmönen Vespan orkkisputki on valmiiksi jo, niin se voi olla, että sinne ei hirveästi kannata ylimääräistä tunkea. Ylimääräisiä sattumia. Tän on semmonen putkenlevetin varmaan hyvä. Kato, tää ei vielä mene tonne, tää uusi. Oi voi, ootko meillä liikaa? Tää on niin haperoa tää, kun ei vaan hitsaushommiin joutuisi. On tää. Sitten älkää ostako tämmöstä Imperialin Made in Italy hiekkapaperia. Ei tämmöistä laita kyllä mitään. Mutta yritetään nyt niitäkin tuhlata johonkin. Jos tällä saisi semmosen sipasun tänne. En tiedä, tarvitsisiko tääkin jotain lubrikanttia. Että saisi tän oikein sinne niinku syvälle. Kiinnileikkaantumista estää vasennustahana 1400 astetta. Olisiko tää semmonen, millä tulisi vähän semmoista tohon noin, ettei tää takertelisi niin kovin.
Tää voi olla ihan vörtti. Muistakaa, että pakopiippun ei saisi ikinä tunkea kuivana mitään. Se menee heti mutuksi, jos sitä tollain painelee. Mutta sais ton klemmarin tonne paikallensa, niin I'm very happy with that. Kun se ähisee. Nyt se menee sinne. Oi voi. Tuliko toi nyt sitten? Sillä päin, että mahtuu kiristää. Taisi mennä. Oi voi. Voiko tää olla totta? Voiko tää olla totta? Tää saattaa toimia. Ai ettien, että... Oh my god! Tää on ihan uskomatonta. Tää on kerta kaikkiaan uskomatonta. Täällä ollaan kehitysmaatyöasennossa. Tiedättekö te, mikä on kehitysmaatyöasento? Se on se, että tehdään kyykyssä tuo maassa hommia. Olisi täällä kyllä moottoripyörän ostinkin, mutta voiko sitä sitten käyttää, kun tää on skuutteri? Skuuta. Joo, tää voisi kyllä pakarin maalata mustaksi, kun vaan tietäisi, että olisi jotain semmoista järkevää maalia, mikä pysyisi kanssa. Ei niistä oikein oo siihen hommaan. Oi voi. Millaiset tollain mahto käydä? Käsittämätöntä. Siellä se on ihan sopivalla paikallakin toi kiristysgroovi ja siitä vaan kiinni. Se hyvä puoli tällä onko tekee kameran kanssa, niin näkee kameran näytöltä vähän, että mitä siellä tapahtuu. Ja se hyvä puoli näissä italialaisissa on, että kaikki kierteet on ihan normi millikierteitä. Se on hänessä. Työkalut kasaan välillä. Mietitään sitten seuraavaa siirtoa. Tämän verran siitä oli jäljellä siitä vanhasta tiivisteestä. Sitten olisi vielä perusöljyhuolto ja venttiilin välysten tarkistus kautta säätö. Mutta nyt on pakko heittää pieni testilenkki. Kyllä nyt kelpaa ajaa, kun ei pakoputki supsuta ja ei tarvitse pelätä sitä, että haukkoi silmaa tuolta imukanavalta. Oi voi. Ilmakin on mitä mainioi. En tiedä kuinka lujaa tämmöisellä skootterilla saa kurveihin päästään, mutta takarengastahan on just joku aika sitten uusittu, mutta tosta eturenkaasta en tiedä kuinka koppura ja vanha se on, että kai tämmöisellä lämpimällä ilmalla uskaltaa vähän kantatakin. Sitten kun tulee kylmät ilmat, niin
Sitten tommonen vanha koppurakumi voi olla vähän huonompi. No nyt meni joku ötökkä kypärän sisälle. Täytyy ottaa kypärä hetkeksi pois päästä. Kivo. Kuulosti ihan ampparilta. Se lähti. Hyvä. Ei kerinyt pistää. Ja matka jatkuu. Oh no, oh no. Joo, noi kuvakulmien hakeminen on vähän hankalaa tällä ajon aikana, että Lokki meinasi jäädä alle. Apua. Tämähän on täynnä vauhtia ja vaarallisia tilanteita taas tääkin reissu. Taas mentiin. Ajettiin, että niitä kun mä niitä laakereita vaihtelin, niin ehkä kaikista huonoin laakeri oli just nimenomaan tässä, mikä tulee tähän variaattorikoppaan. Niin mä epäilen, että sen takia se krohisi niin kovin. Että ei siellä... Oli siellä muutamia laakereita muitakin, mitkä oli huonoja, mutta se varmaan kun tää on vähän niin kuin kaikukoppana toimii tää variaattorikoppa, kun on tyhjä kaikukoppa tossa. Niin. Mutta nyt ei krohise enää toi perää ja imukaula on vaihdettu uuteen ja pakoputketiivistö on uusi. Ja en ole paljon mainostellut, mutta tuolla on nyt mahdollisuus liittyä jäseneksi ja antaa supporttia kanavalle. Se on €99 kuussa. Siellä on jonkun verran videoita jo. Tällä hetkellä onko siellä nyt sitten 5 videoa, semmoisia jäsenvideoita. Mä en tiedä, onko se sitten niin kuin Suomen verottajan takia vai minkä takia se täytyy olla sillä, että vastikkeetonta supporttia ei voi antaa. Eli siellä on pakko olla jotain siellä jäsenpuolella, jotain ekstraa. Mutta ne kaikki materiaalit, mitkä siellä jäsenpuolella on tällä hetkellä, niin ne kaikki tulee kyllä ilmaiseksi nähtäville tonne ihan normaalipuolellekin, että no hätä. Mutta siellä on nyt tällä hetkellä ainakin Viro-reissuvideo siellä jäsenpuolella. Sekin tulee tosiaan sinne julkiselle puolellekin nähtäväksi kaikille ilmaiseksi. Ja tulevaisuudessakin kaikki videot niin tulee kyllä ilmaiseksi nähtäville kaikille, että kannattaa pistää se kanava tilaukseen. Ja sitten ehkä löytyy niille ne videot sitten iisimmin. Ja voi tietenkin laittaa sen hälytyskellonkin kuvan, niin sitten tulee ilmoitusta, että koska uusi video on tullut. Mutta tämä on nyt varmaan tässä tämä video. Erittäin paljon kiitoksia kaikille kanavan tilaajille. Teitäkin on siellä nyt jo kohta 600. Jes, 1000 tavoitellaan. Jos jonain päivänä saa se 1000 tilaajaa, niin kova juttu. Ei ole mikään maailmanloppu, vaikka ei saada kaikkina, mutta aina tulee lisää motivaatio tehdä lisää videoita ja ehkä jopa kehittyäkin näiden videoiden tekemisessä ja tehdä jopa laadukkaampaa sisältöä. Mutta tarkoitus olisi joku reissukin tehdä vielä tällä Vespan kanssa. En tiedä, toteutuuko tänä kesänä, onko sopivaa aikaa, väliä jossain kohtaa, että pääsisi jo reissuun. Ruskareissuvideo tulee. Mennään semmoisella retro-mersulla. Se tulee syksymällä. Ja hei, pistä laikkiä, tilaa kanava, pistä kommenttia ja jäädään seuraavalla videolla.
Marjes. Köpsää, pelkkään könsää, miksi ikinä kunnon konsaa? Köpsä tuve, köpsä tuve, köpsä tuve. Köpsä tuve, köpsä tuve.